No niin. Eli ollaan Alfa 1. Me joukkueen tehtävänä on ottaa tutka haltuun ja sen jälkeen asevarasto. Mennään rekalla jalkautuspisteelle. Jalkautetaan siinä ja sen jälkeen otetaan kärki. Mennään VP1:lle. Sen jälkeen ylitetään ASR Lahna VP2:lle. Sen jälkeen liikutaan tuohon meidän Alfa 1 mustalle alueelle suojaamaan pohjoisaluetta sillä välin, kun Alfa 2 putsaa tutka-alueen. Sen jälkeen lähdetään siniselle Alfa 1-markkerille ja siitä sitten asevarastolle. Riippuen tilanteesta Alfa 3 tukee sitten meidän ryhmää tai sitten Alfa 2. Eli Alfa 3 toimii ikään kuin siinä semmoisena muuttuvana osastona, että joku ei ole tästä käskeä se tukemaan jompaa kumpaa ryhmää tarvittaessa. Jos mä kuolen, immuna ottaa komennon ryhmästä. Minkälaiset partiot tai taistelijaparit meillä on tällä hetkellä? Immunen veke ja Jaskal Kaitsi. Mitä rooleittaa? Koko Aate. Ja sitten Jaska Engineeri Aate. Okei, punainen on Engineerin Aate, selvä. Joo. Sininen koko. Ottakaa sininen, jos teille mahtuu, niin ottakaa rekasta toi kessi mukaan, niin meillä on sitten AT-kykyjä molemmilla partioilla. Yes. Nähtävästi mulla on jo kessi. Katos, no mä voin ottaa vaikka se itselleni sitten. Niin kävelläänkö me tuon vähän reilu kilsa, niin kuin tuolta tänään? Joo, mutta otetaan tuommoinen pitkän kaavan kautta niin sanotusti. Sitten semmoinen 500 metriä siitä vielä tuonne vesti, länttä, eikä viisti, itä. Joo, semmoiset siitä. Paljon tulee käveltyä ja pimeässä, mutta hauskaa tulee toivottavasti olemaan. Mä antoin auki. Akaitsi nyt ihan selville, se on tuolla ylemmällä kannalla. Ylemmällä kannalla? Se on jälkipelikannan. Onkohan se vuorossa slottattu siihen slottiin? Ei, kyllä se itse slottissa. Vähän se kävi vovia pelaamassa. Ei, kun mä kävin jälkipeleissä puhuis paskaa. Saat sä briefi? Ei. Kysyttävää, selvä, hei, hyvä. Mikä se rooli mulla nyt oli? Sä oot RPG. Nythän tässä on muuten aikaa. Mä vaan seuraan Jaskaa, niin easy. Joo. Nythän tässä on aikaa siis jutella sun muuta, niin miten meni äskenen tehtävä? Ihan pämpäin sitten. Ei kyllä meidän ryhmällä mennyt hyvin. Mä voin vissiin 6 tai 7 tyyppiä paloasemalta siihen kulmalla, oli vissiin ykkösryhmää, missä oli Eliakset ja Helsikset ja alustat sun muut. Tiedätkö, kun mulla alttappasi, niin paloasemallahan on ne putkat, mitä pitkin ne tulee alas, että kyllä. Arvokakkosen paloasemissa. Siinä takanahan on niitä ikkunoita, jotka ihan niinku yläkarmeissa käytännössä kiinni. Niin, sieltä... niin joo, niin mä katson, kun sä ammut sitten sen ulos, varmaan 4 ukkoa kuulisi. Niin. Siitä pystyn näkemään suoraan sen alas. Ne on ihan kuin koiria tai jotakin vastaavia siihen teurastais vaan. Ei ne voi tehdä mitään. Kun 4 minutes before the mission starts, if you have any questions, please ask us. Joo, siis... ne ruotsalaiset vetivät. And of course, if you are already ready, you can just tell me, and we can already start the mission, because the mission has 10-minute safe start, so you can still do a lot of things in that time.
All right, the mission starts now. Because there's 10 minutes of save start. We cannot even move during that time, so... Kymmenen minuutin save start. Mikä me oikeastaan liikkua? Kymmenessä minuutissa ei saisi liikkua. Eikö me saada liikkua ollenkaan? Ei saa liikkua kumpi. Offor ei saa liikkua save. Ei kyllä Blueforikaan. Bluefor ei saa liikkua save. Mitä vittua? Mitä vittua? 10 minuuttia. Tää oli mun ensimmäinen tehtävä, jonka mä tein. Älkää kysykö, miksi tää on tällainen. Mä myönnän tän. Täskö sanoa jotakin jo, että saavat vittu nyt siihen. Täällä on niinku tehtävä palaute vai? Kympi, kakkonen, ykkönen. Valmiiks tällainen istuva asento. Muistaaks sä, oliks niillä joku raja tuolla? Raja. Niin onks niillä joku oma rajansa? Jos niillä on oma rajansa, mä käsken niitä liikkumaan nyt save startin aikaa, ei tässä muuta mitään järkeä. Mun mielestä niillä oli niin, että ne ei saa tulla missään kohtaa tätä punaisen, niin ei muuten niillä ei ollut mitään rajoitteita. Mä mietin, olisiko hyvä, jos mä kerron niille, että ne saa liikkua tämän vitun. No siis mun mielestä ne saa liikkua, mä en tiedä miksi tää on tällainen näin, mutta tää joo, on nyt joskus mä kirjoitan sen chattiin. Niin. Olisiko tuo Charlie-tietossa, joka lähtee tuota ylimielmättömästä? Nyt tuli semmonen ihan dorka olla, mitä ryhmää mä johdinkaan? Avaa kartta. Ykköstä. Okei, kiitos. Otetaan kakkonen vaikka toinen ajoneuvo tosta. Miksi tuosta on vielä pitkä matka se, että eikö te kävelet suoraan ryhmään eteen ja näet vihollisen, kun se menee siitä sun ruudun ohitte ja oot sillä, että mitä noi potit tekee. Mullehan ei oo koskaan käynyt näin. Joo, sit kun se on just sillä tavalla, että kun me ajetaan tätä näin meidän ASR-siikaa tohon jalkautuspisteelle, niin ne ei ylitä tota punaista, mutta ne ampuu meidät paskat niinku siihen niinku rajalle. Ajat kiivi. Toihan missä meillä jalkautus nyt on, niin se on tavallaan vasta puolessa välissä tota ryhmä, mäkeä, että me ollaan kyllä siinä turvassa. Kokko. No joo, se ei kyllä mitä hittoa? Mä erikoisluvun lähdetään sinne vitu C-Stars-rajalle, ei tässä oo mitään järkeä mun mielestä. Kyppi, ykkönen YK. Tää ihan... Ryhmä nostaa tuohon ensimmäiseen rekkaan tuolla vestissä. Miten on tehtävän tarkasti, että päästänyt tehtävän läpi? No niin, sitäkin minäkin. Mennään joo, nouskaa vaan ajoneuvoihin, niin ajetaan siihen jalkautukseen sitten sitä mukaan. Pidätkö YK lyös? YK. Ei kyllä tuo verta. Otetaan tämä toinen. Akaitsi kuskiksi. Mikäs se pitkä oli? Kolmonen pitkässä. Ja se ei viis minuuttia. YK Aku. Joo, ne ei seska. Immonen nyt se vaihi ylös. Mitä? Vaihi ylös. Eikö se ollut kontrolli? Peke, sininen väri. Akaitsi, kuskin paikalla. Aa, nyt. Se on vieläkin alhaalla. Mä oon pistänyt sen kontrolli ja lakipeke. Ihan modella. Riippuu laasa. Radio nimen muuta, fiksu. Immonen. Väke oli afki. Onko jossakin afki? Vakais. Tässä. Kympi kakkonen liikkeelle lähtö valmis. Ottaako single shot kassaa? Kymppi ykkönen lähtö valmis. Vai anti-tank? Pysykähän sitä tehtävän tekijintä, onko se nyt ok, jos me nyt ajetaan tuonne sinne rajalle tai sinne meidän jalkotuspisteeseen. No, adminin erityiskäskyllä se nyt on ainakin sallittu. No okei, okay, no sitten, ei kun vaan minun perässä marssi. Otetaan, okay. Lähdetään tästä seuraavaan. Nyt on kyllä kympillä niinku
sanotaan, että... Kyppi ykkönen, teillä on aika kova vauhti. Mä otan sen jalan. Pahoittelussa. Kymppi on saapunut mun jalkalta parkkiin. Tähän jätetään ajaneuvot ja päätän tästä palikoita. Ryhmä kasaa mun luokse. Sininen, vasen, punainen, oikein. Kiila, niin saadaan AR näyttää hyvän. Vähän tää on. Onks sulla immunen kepsi? Ei. Good. Tässä eihän se kompassi ottaa käteen. Joo, mennään tosta vähän pohjoiseen. Mä katon kepsistä ton punaisen pisteen, niin siitä 3-4-1 kompassin suunta. Niin se on VP1. Joo, mulla on kepsi. Deitsetä on pelattua, niin oli just se tällä alueella. Oli tuolla Charlie ykkösellä kaverin kanssa, niin tossahan menee toi tie tolleen uumaisesti koukkaa sitä vasemmalle tolleen pohjoisettuna. Niin takas etelä tuon mystaa päin tuolla. niin. Lähettiin Charlie ykköstä länteen oikasemaan ton mettän poikki. Sitten yhtäkkiä päädyttiinkin, että tänne meidän jalkautuspisteelle. About. Että miten vittu semmonen 300 metrin ylitys ilman kompassia tai mitään voi heittää harhaan etelään kilometri. Se on liian vähän deitsitä tunteja. Liian vähän deitsitä tunteja. Siis nehän pitää laskea se etäisyys niistä askel äänistä, mitä kuuluu, kun hahmo liikkuu. Mä oon kerran tehnyt testejä, niin mä oon tehnyt testejä, ne on itseasiassa todella tarkkoja. Niin mä suunnistin viime lauantainakin hyvin löys perille. Siis ihmonen, katot kartasta. Se paras tuntuma, kun pelasi silloin stand-alone, kun tuli, niin pelasi sen, että 8 tuntia kävi luultavasti, kävi kuolemassa NBA:lle tai tuonne, mikä vittu tää nyt on. Paloo tämä ensimmäisen 5 minuutin aikana. Aina kun me pelataan Tsernanus-tehtäviä, niin aina mä jotenkin, aina kun tulee juotuaikaa, niin mä rupeen kuulemaan näitä deitsetaa, kun pelailin, niin... Sehän kun joku veteraani rupesi sanoa, silloin kun minä olin toisen maailman sodassa, niin ei ollut kepsejä, ei ollut mitään, mentiin silloin, vaan. Silloin kun mä olin armeijassa 70-luvulla, niin... Niin, Jasko, jatkaa vaan sulla juttu kesken siinä. Se loppui jo. Siis TLDR 8 tuntia luuttaamassa sitten NVA-tapalota ja ensimmäisellä 5 minuutilla kuoli. Eli kartta kierretty monituisia kertoja. Hyvä. Joka talo käyty läpi. Minuutti lähtöön. No niin, alfat. Valmistauttaa liikkeelle lähtöön. Ryhmä seuratkaa mun. Liikutaan vähän enemmän tonne punaisen rajalle. Eli Alfa 1 ottaa aluksi kärjen VP1 asti, Alfa 2 jatkaa siitä kärjessä ja bla bla bla. Ykkönen sai. Ja kakkonen sai. Ja kolmonen tukee. Kolmonen tukee. Jees,
lähdetään tästä pikkuhiljaa liikkumaan siten, että sininen ottaa kärjen, punainen takana, on välissä. No, otetaan nyt tästä lähdetään liikkeelle. 3, 4, 1. Liikkeelle mars. Avojono. No niin, mars. Ykkönen liikkeelle. Vastaan tää veristöys. Jatketaan matkaa. Risteyksestä suoraan pohjoiseen. Ykkösen kärki nyt tässä risteysalueella, jatketaan tästä pohjoiseen. Kutti. Punainen otetaan pikkasen etäisyyttä siniseen, sininen voi olla enemmän tunnustelevampi elementti, eli sininen ottakaa vain normivauhtia, punainen hidastaa. Sain. Toi ykkösen kärki ottaa vähän tunnustelevaa roolia, tossa me vähän hidastellaan. Joo, ottakaa vielä vähän enemmän eteenpäin. Tullaan siihen punaisen kanssa tasalle. Ykkönen VP1, pysäytään tähän. Jees, punainen tuossa meidän nordnordistissa on sininen. Mennään sinisen oikealle puolelle, pysähytään ja odotetaan, että kakkonen ottaa nyt kärjen. Jees, ja kakkonen VP1, jatketaanko saman tien? Joo, alfa 2 jatkaa VP2 kohti, alfa 1 tukee enemmän tonne eastia kohti ja tulee seuraava kakkosta. Pissatauko. Kakkonen. Joo, jatketaan kakkonen tästä ohi. Ykkönen. Odotetaan, että kakkonen menee ohi. Saako ykkönen? Tästä suuntaan 2-2. Suojataan kakkosen liikettä eastin suuntaan. Ykkönen sai.
Jees, ryhmä liikkeelle. Avojono. Sininen edellä. Jos kakkonen joutuu kontaktiin, lähdetään välittömästi puskee oikealle päin ja lyödään vihollinen sieltä iististä sitten. Savua edessä. Takas. Savua. Ja savua, savua. Ykkönen havainnut savua. Missä suunnassa? Mä mennä ton nordiistin. Iistissä mä en päällä liikettä. Okei, Alfa 3. Ryhmä 7 tähystys, 505. Alfa 3 kuittaa. Tutka on meidän suunnassa 505. Alfa 1, missä savu? Pitäisikö meidän mennä tuonne pohjoispuolelle pöveli? Joo. No. Kakkonen ykkönen. Jotakin liikettä suunnassa 70, sen tutkan oikealla puolella rinteessä. Mutta ilmeisesti liikkumassa Charlie 2 ja liikettä näkyy siellä tutka-alueella. Lähdetäänkö me sinne VP2 pääsön pohjoisessa? Me oikeastaan tästä VP2 kohti, me otettiin vaan vähän suojaa tuosta puista. Ryhmä lähdetään ylittämään tuon aukeen yli tuonne pohjoiseen päin. Eli North-North-West. Kolmannen on ottanut asemat tästä Charlie 2 eteläpuolella tässä metsän reunalla. Katsotaan North-Eastiin sinne tutkaan. Eikö kakkonen äsken mennyt tuonne Eastin suuntaan? Joo, tutkalla havaittu jälkeen. Meni tähän meidän etu vasemmalle tänne pohjois. Joo. Onko täällä visuaalisia kakkosen? Joo, se meni tuonne savuun. Onko kolmasella lupaa avata tuli? Jos, nähdään viholliset. Jos on varma vaikutus, niin kyllä. No, vihollinen taas ottaa nyt mä en taakse piiloon joka tapauksessa. Joo, tuo tuntuu tuo vihollinen, mikä oli mäen takana tuolla päällä, niin tuntuu, että se on vaan patrollaa tuota aluetta. Joo, maali selvä. Pystytkö vaikuttaa sinne? Joku avasi. Ilmeisesti kolmonen alas tulee. Jatketaan matka. Tutka mäen päällä vihollista. Tuli vapaa, makailevat siellä puskissa, niin Alfa 2 voi jatkaa sieltä niin ja yrittää koukata sinne tutkitoselle. Salolla vihollista. C2. Alfa 2, B2, 2. Kolmonen ottaa tuulta sieltä tutkalta ja sarja 2. Ottakaa irti ja suoja. Kolmonen ottaa irti. Charlie 2 talolla avattu. Pieni ryhmä, jalkaväke. Okei, ryhmä jatketaan Eastiin. Meidän vasemmalla puolella on ryhmä kontaktissa Eastiin. Koukataan Eastiin saattu puolella. Oikein koukki. Ykkönen puskee saattu puolella eteenpäin. Partioittain vyöryttäminen. Kontaktissa pohjoiseen BP2 alueella vihollista. Kymppi sai. Pystytkö taistelemaan? Kakkonen on BP2 sitten tällä kampo meitä. Korjaan
kontakti on VP2:sta South South Eastiin. Kolmonen otti irti waypoint ykkösen. No niin, suppressiivista tuulta sinne menee peikata, ja niin. Katsotaan sitä sarjaa kokoa. Tällä hetkellä vihollinen ampuu meidän varmoja. Ilmoitus C2:lla on edelleen vihollista siellä. Mikä tää tässä jäli? Waypoint ykkösestä northeastiin, mut me ei olla lähelläkään sarja kakkostosissa. Ollaan siinä metsässä edellä. Pystyttekö ottaa siitä enemmän eastiin sillä tavalla, että näkisitte tuolta tutkalle niin kuin etelästä päin enemmän? Eli C3 ja C2 väli. No me oltiin siellä viimeksi ja sieltä tuli tarskaa tulta sieltä radio. Sieltä tutkaa se. Tälle. Onko tappiot? Jos mahdollista, ottakaa irti, kiertäkää tänne VP1 ja VP2 alueelle, mistä muutkin. No meillä on nyt kontakti tuolla Charlie 2, jos ei siellä tosissaan omi, niin ammuta. Charlie 2 ei oo omia. Ryhmä, ei oo mitään omia, jos näkyy jotain liikettä. Sillä on mahdollisesti vihollista havaita. No, te ammuitte jo. Joo, Charlie 2 on tyhjä. Tässä on Alfa 1, ollaan VP2 ja Charlie 2 välissä. Täystellään nyt etelään. Alfa 2 tiedottaa vihollinen savutti voimakkaasti, ilmeisesti lähti vetäytyä kohti tutkaa. Kymppi sain. Kymppi 3. Kymppi. Voidaankaan pusket sarja kakkosen ja katsoa ne viholliset oikeasti kuolleet. Me ammuttiin nyt äsken. Voitte. Valmistaudutaan kohta liikkuun. Kymppi ykkönen. Ollaan nyt oltu tässä ilman kontaktia VP2 ja Charlie 2 välissä. Lähdetäänkö liikkumaan johonkin suuntaan? Jatketaan hyökkäystä suunnitelman mukaan. Kuitti. Ykkönen liikkuu tästä nyt VP2 ja siitä lähdetään etenemään sitten eteenpäin. Yes, ryhmä, liikutaan tässä nyt meidän VP2, joka on suunnassa 12. Sininen ottakaa kärki, punainen perässä. Ykkönen tiedustelee, mikä on kakkosen sijainti ja vahvuus. Kakkonen aivan just tutkamäen alapuolella. Vahvuus 4. Ollaan VP2. Jees, hyvä. Tästä nyt sitten east-north-east. Suunta 73. 10-3. 10. Kolmonen on löytänyt Charlie 2 vihollisen taistelijan ruumista tosissaan, ja ne ilmeisesti oli ne alun perinkin ne viholliset, ne olen ottanut irti täältä. Joo, hyvä. Varokaa iistiä, sillä saattaa olla lisää niitä, mitkä on peruuttanut sitä pois. Koitti, pitikö meidän nyt vielä mennä sinne iistiin ja katsoa sen tutkaansa, mutta täältäkin me nähdään sinne. Voitte hyökätä siitä suoraan linjaa sinne tutka-asemalla, jos koette, että se on hyödyllistä. Kuittehän näin. Tutka päällä, ryhmällinen jalkaväke. Meillä on ihan paskat maikkoja. Vihollisen jalkaväke vai oma? Vihollisen. Kuitti.
Ykkönen tiedustelee, onko joku meidän ryhmistä kontaktissa. Kymppi ampu laukauksia tonne tutkalle. Ykkönen saa. Ja kakkonen alfa 2 pisteellä. Korjataan suuntaan 70. Kakkonen odota hetki, että muuttaa se asemiin. Kakkonen odota. Kolmonen ampuu näitä lamppui paskaksi täältä sarjalle kakkoset, jos tulee tulta teippään, niin se johtuu vähän harhaloukoksi. Tilanne on tällä hetkellä se, että Alfa 3 on vielä Charlie 2 alueella. Kakkonen on omassa paikassaan valmiina lähteä tutka-asemalle. Me liikutaan tuohon meidän paikalle ja aloitetaan sitten. Alfa 1 sijainti, Alfa 3 markkeri, liikutaan tästä ykkössijainnille. Korjataan tästä suuntaan east. Kolmonen on kontaktissa mäen reunalla olevaan viholliseen. Jos näette tracerit, niin ohjatkaa tulta sinne. Alfa 2 hyökkäyksen. Alfa 2 hyökkää. Alfa 1 tukee mahdollista. Toista. Aletaan olleen musta Alfa 1 merkillä. Kas pois. Joo, otetaan siitä tukevat asemat ja pidetään tätä pohjoisen puolta niin sanotusti meidän hallussa, eli voidaan levittäytyä sille parin puun välein. Ottakaa sinne vaikka about siitä asemat ja punainen vähän enemmän sautimasta, mä tuun tähän väliin. Alfa 3, siinä mihin te ammutte, niin kaatuu ainakin kaksi. Otetaan silmät iistiin. Punainen mun oikealle puolelle, sauttipuolelle. Kolmonen ei tällä hetkellä näy liikettä niistä vihollisista, mitä ammuttiin. Vihollisen vahvuus näytti olevan noin 3. Siinä west-puolella kukkulaa ei ole nähnyt niin liikkuma tosissaan. Ne on ehkä siellä puskissa joko kuolleena tai odottamassa. Joo, vahvisti ainakin 2 osumaa siihen. Eli 2 kaatunutta ainakin siinä pensassa, mihin ammuitte viimeksi. Kymppi ykkönen. Kymppi. Ykkönen on Alfa 1 asemissa. Pidetään tätä pohjoispuolta. Joo, pitääkää valvoka, että Alfa 2 pääsee tekemään taikasta. Tutka lähtemässä saloon muun. Ja kakkonen tunkeutuu tutka-asemalle. Jaska, toista viesti. Eikö minun ole sama käyttö tutka laittamassa kappaleeksi? Joo, savuttakaa ja tuhotkaa se tutka. Kakkonen hoitaa sitä tehtävää. Meidän tehtävä on pitää tämä pohjoispuoli hallussa ja varmistaa, että Alfa 3 voitaisiin lähteä etenemään tuonne Eastiin. Kymppi, lähdetäänkö etenemään suoraan, vaikka varmistaa, että ne kuollut sieltä ne viholliset? Me voidaan mennä Charlie 3 katkaisemaan. Mennä sieltä sinne tutkalle tämän. Se toimii. Saada 6. Toimii. 10 menee vahvistaa ne ruumiit, mitkä te teitti tuohon mäkeen nyt. Koitti. 3 lähtee Alfa, Charlie 3 kautta liikkumaan tutkalle. Savuja sautissa. Kymppi sautissa. Mitä sautissa? Savuja sautissa. Alfa 1, mitä näyttää sille? Kymppi, tarkkaile. Joo, ne savut on niinkö tutka ei iisti puolella. Alfa 1, kymppi. Ykkönen, lähetä. Miltä näyttää sille? Meidän eteläisimmät partio on havainnut savua ton tutkan pohjoispuolella. Tutkan pohjoispuolella oma savu. En tiedä onko oma savu, mutta savu on havaittu. Alright. Kakkonen tutka-asemalla panostetaan. Kakkosryhmä panostaa tällä hetkellä tutkaa. Pidetään silmään South East ja East. Aloittakaa siirtyminen tonne Alfa 1 siniselle merkille. Ykkönen sai. Ryhmä, lähdetään liikkumaan seuraavalle paikalle. Meidän Alfa 1 sininen sijainti.
eli se on meistä suoraan suuntaan 80. Sininen vasemmalla puolella, punainen oikealla puolella, avorivi liikkeelle. Vaikea herätä. Kymppi nousee tutkalle vestistä. Tutka panostettu, lähtee käskystä. Siirrytään tuonne Alfa 2 A2 sininen merkille ja kun paikalla ilmoitus. Kakkonen. Alfa 3 sijainti. Alfa 3 noin, Charlie ja 3. Onko näkynyt mitään? Eipä oikeesti, no, ei ole näkynyt mitään. Hyvä, jatka vaan isti. Alfa 3 teitä ammuttaa. Kolmonen on kontaktissa. Aseet ylös, hidas kävely, meillä ei oo kiire. Hidasta ja tarkkailevaa lähestymistä. Alfa 2, voitteko te pukea tätä kolmosta tonne Southiin? Takaa näistä puista Alfa asemat 2. ja tarkkailu. Vahvuus kolme tällä hetkellä. Voidaan tukea. Kymppi, ykkönen. Ykkönen. Lähetä. Alfa ykkönen on Alfa 1 sininen markkeri. Ei kontaktia. Tarkkaillaan kylään päin. Iistiin. Joo, jatkakaa tarkkailu. Ykkönen. Ajoneuvo ääni kaukana northeast. Kymppi, ykkönen. Kymppi. Ykkönen ääni havainto. Tuli seis. Kolmonen tuli seis, kakkonen tuli seis. Ammutta tosiaan. Kuitti tälle. Ykkönen ilmoittaa vihollis ajoneuvo northeast alfa ykkösestä kaukana. Todennäköisesti MSR-meriä pitkin tulee teknikaali ehkä tai joku tämmönen. Pidä silmällä. Jos on varma osuma tulee lähelle, niin saat... Se on tossa northeastissa. Rpk valmiina. Alfa 2, tuliko tappeita? Lähi etäisyys northeast talolta. Ei tuu tappeita, meillä voi. Keltainen talo, risteyksessä. Alfa 3, tuliko teille tappeita? Ainoastaan minä menin mai. Minä ampuksen talon takaa. Taisi selvitä kuitenkin. Joo, meillä on lääkitämme. Ei ku hetkinen, onks meillä edes lääkitämme? Taina tarvii lääkitämme ehkä kun jalka meni paskaksi. Okei, eli Charlie kolmosella lääkintämiehen tarve niinkään. Joo, kuitti. Okei, Alfa 2 yhdistyi Alfa kolmoseen Charlie kakkosessa. Ei, korjaan Charlie kolmosessa. Kakkonen saada. Ja hetki, lähetän lääkintämiehen kanssa. RPG, näissä on katuessa. Eli northeastin keltainen toi puutalo, niin sen takana on vihollisen ajoneuvo, luultavasti vihollinen jalkastunut. Kuitti. Ampukaa vaan, jos siitä on uhkaa, mutta muuten välttäkää. Ani, Alfa 2, räjäytä tutka. Yksi IV taisteli ja lähti sitä risteyksestä northiin päin. Se mikä on tien toisella puolella vasen talo. Tutka tuhottu. Hyvä työtä. Ykkönen kymppi. Ykkönen lähetä. Nyt näkyy liikettä. Onko lääkintämies sillä teidän luona? Se ykkösellä ei ole lääkintämiestä. Pohjoiseen päin. Siinä on vihollinen, luultavasti liikkuu. Yksi jätkä.
Hold your fire. Tulee siihen risteykseen ihan just. Menee, joo, takaisin ajoneuvolle menee varmaan ja lähtee kattelee sitä tutkaa. Otan singon valmiiksi. Tuhatkaa auto, jos se lähtee siitä. VL on valmiina. Hyvä pois. Jees, tuli vapaa. Kymppi ykkönen. Ykkönen tuhannuu piolisen ajoneuvo. Alfa 1 Northeastin risteyksellä. Tarkkailkaa. Hyvää työtä. Alfa 3 ja Alfa 2. Meillä ei ilmeisesti enää ole lähtöä. Onko se tosta peltihallista? Alfa 3, Alfa 2. Mikä teen sijainti? Alfa 3 on Charlie 3. Alfa 2, Alfa 3, varoitus. Täällä voi olla edelleen vihollisen taistelijoita jossain. Alfa 2. Ryhmä irti vestiin. Alfa 1, saatteko irti? Tekee haavoittu paikkoja tuun perässä. Ykkönen ottaa irti, haavoittuneita. Mietin vaan, että mitäköhän se auto kuski kävi tuossa pohjoisessa talolla. Kymppi sai, ottakaa irti tutkaa kohti ja lähtikää siitä etelään sen kuorin ohi. Tänne Alfa 2 markkeria kohti. Alfa 2 ja Alfa 3, tulkaa kanssa tänne pohjoiseen sieltä. C3-osalta tänne Alfa 2 markkerien kohti. Regroupataan, hyökätään aseenvarastolle sitten isompana ryhmänä. Alfa 3 kuittaa kuppi, Alfa 2 merkki. Sininen. Alfa 3 sai Alfa 3 R-ilaanilla jalka muussina, joten lähdetään oman ryhmäni varmaan tässä Alfa 2 kanssa, niin enemmän ja liikutan perässä. Okay. Joo, anna pitkä radio jollakin toiselle, vaikka jos et mitään muuta keksy, niin mulla sillä tavalla hapettaa. Jatketaan matkaan Southwestiin. Kuitti, no mä laitan nää seuraamaan Otetaan joukkue kasaan tutkoiksi. Alfa 2 vetää hetken happeen juosti just sieltä alas. Stamina loppu. Sori Alfa 2. Alfa 1, mikä tilanne? Alfa 1 ottanut irti, tappiota 2, vahvuus 1 plus 2, otetaan irti tutka-asemalle. Kymppi sai. Ja kakkonen on nyt lähtenyt liikkeelle Charlie kolmosen kohti sinistä kaksi merkkiä kolmosääriin tulee perässä sitten jonkun ajan päästä. No hyvä tuota. Matkaa saa pestiä. Ykkönen saapuu tutka pisteelle suunnasta Northeast. Käännä siniselle Alfa 2 merkille, kun mahdollista. Ykkö. Äläkää pudotko siihen kaivoksi. Jees, mennään tonne Alfa 2 markkerille, sinisen markkerin sun mielestä. Ykkönen lähtee flankkaa sitä. Meidän edessä saattaa olla tiistissä yksittäinen vihollinen, tuhotaan avorivi. Toi ampuva on vihollinen. Ykkönen sviippaa. Mish. T
vasemmalta puskea. Onks tää nyt vittu kiinni? Varmistakaa. Miksi suojaa saa tiisti? Kakkonen kolmonen, mikä tilanne? Ja se jatketaan matkaa. Kakkonen ihan just siinä teen luona. Ei kyllä erottanut yhtään aikaa näiden katut. Ykkönen lähet, ei kun kymppi lähet. Ykkönen tuhannut tää yksittäisen vihollisen tutkalla. Jatketaan tästä tutka-alueelta sinne Alpha 2 markkerille. Joo. Mä oon, tästä suuntaan siinä east. Teidän eteläpuolella. Oikealla, Alpha 2 lähestys. Meillä on sitten oikealla omia. Ykkönen kolme. Ketä matkaa east out east. Tai itse asiassa suoraan east, korjaa. Ykkönen kolmonen. Ykkönen. Oli, mikä ajoneuvo tuho sitten noin 10 minuuttia sitten? Odota. Mikä se ajoneuvo oli, mikä tuho sitten? Taisi olla Watch Dyska. Ykkönen, se oli Watch Dyska. Kuitti, vaikuttiko se sitä olisi Androp ohjannut vai oliko se enemmän bottimaan? Heipä hei. Moro moro. Ei tiedetä. Kymppi kakkonen. Kymppi. Kakkonen ja kolmosen jämät tässä alfa, sinisellä alfa, alfa 2 pisteellä. Täystä siisti. Hyvä. Odottakaa hetkonen, otetaan kasaan. Kakkonen. Ykkönen Alpha 2 markkerilla. Suojataan tässä näin Eastin suuntaan. Härvätkäähän siinä ehtenne niin kuntoon, kun pystytte, että kahotte, että teillä on nyt kaikilla tilpehöörit mukana ja niin edelleen. Että valmistaudutaan, että hyökätään tuonne asevarastolle vielä. Ykkönen. Sama koskee kakkosta ja kolmosta. Kakkonen. Joo, ei kyllä yhtään erota vihollisia tai omia siluetista näistä äkkereistä. Ilmoituksia sitten, kun olette valmiita liikkumaan. Mikä lipastilanne teillä? Pusalla on kolme vyötä. Tekeillä on kolme kannua. 1 lipasta. Joo, mä otan immonen sut pari lipasta, kun mulla on vaan 3. Kakkonen liikkeelle lähtee valmiissa vahvuudella 3. Tässähän sä oot. Hetkinen, nyt täyskö näkyy inventori? Laitoksen johonkin vaan. Mitä? Joo, väärä henkilö. Joo, väärä henkilö. No, mulla ei joku PKM pöytä. Mulla ei ole lippaita. Väärä kaveri, jos palleja rapsuttaa. Ykkönen valmiina liikkuu. Mikä tämän vahvuus? 1+2. Kolmonen, mikä tämän vahvuus? Hetkinen, että löydetään kaikki ollaan varmasti oikeassa kanssa. Joo, kolmena valmiina liikkumaan. Vahvuus on 1+4. Tosin ryhmäjohtaja on vähän täällä jäljessä. Kymppi sai. Meistä suorittaa valkoinen sailo. MSR meriä myöten siten, että alfa 1 oikean reunimainen, alfa 2 keskimmäinen ja alfa 3 vasemman reunimainen. Hyökkäyksen aloitus tasa alfa 2 sininen merkki ja hyökkäyksen suunta pohjoinen kohta.
kohteena asevarasto. Joo, refikäs tässä. Ykkönen valmis liikkuu. Kakkonen valmis. Me mennään tästä avariin, me mennään tonne asevarastolle ja siinä. Ymmärsitkö vaikka? Ryhmä lähetään yhtenä rintamana kohti asevarastoa. Meidän Northeastissä ollaan nyt koko joukkueen oikeimmainen puoli. Ykkönen odottaa käskyä liikkeen. Odotetaan kolmosta. Kolmonen on valmiina liikkumaan, jos me ollaan kaikista muodostamaan vasemmassa puolessa. Suorittakaa. Ryhmä liikkeelle Northeast. Kymppi tarkkailee täältä kaivoksen yläpuolelta asevaraston suuntaan mahdollisia vihollisen liikkeitä. Kymppi kolme, onko jotain etenemisvauhtia? Kolmonen tällä hetkellä suunnilleen kävelee. Kävelyvauhti on ihan hyvä. Kerätkää staminaa ylitystä varten. Onko tällä vielä räjähteitä mukana? Kolmasella on kaksi räjähdettä. Pitääkää huoli niistä. Ilmoittakaa, kun valmis ylittää. Kerro. Te olette ykkönen. Joo. Miettii sitä oikeassa laissa. Joo, me yritetään nyt tänne, me otetaan toi kiinni tuolta. Toiminnan tuohon. Kuitti, me voidaan tukea tästä. Kuitti. Jees, lähdetään ylittämään, toinen ryhmä tukee meitä. Otetaan tonne siilu. Tällä hetkellä kaupungissa ei näy liikettä. Liikki. Kolmonen on nyt lähellä sitä raidetta. Me nähdään se toinen halli, missä se kohteen pitäisi olla. Hyvä. Jatkakaa etenemistä varoilla ja toimikaa yhdessä. Putsataan alue. Rautatien tässä vaiheessa mennään nyt ton kohta kompaudin sisään, älkää heittäkö granaatteja tai mitään. Ykkönen tuo tosin on ilmeisesti vihollista tällä hetkellä. Kontakti Nordis. Joo, ase hallu pihalla. Sitten soikaa pois jotain hallin oikealta puolelta, isti puolelta. Eteläpuolella tätä valkoista ympyräsysteemiä, niin sen salttipuolella pohjoisessa on vihollista. Nimenhuuto. Miksu.
komennat flareja. Onko mitään ryhmää asevarikon lähellä? Paikkaa. Ei pitäisi olla omia. Kuitti kolmannen räjättää termopaarisella paskaksi koko hallin kokeilla toimiku. Suorita. Guys, we have a wounded here. Mikä tilanne, Peke? Tarvis sinne, että kättäjien jalka... Olettavasti ei vaikutus. Toista. Pitäis paikata. Kympi alfa siis. Tilanne. Ei, kun loppu sinne tarpeen. Ykkönen kovia tappioita, ollaan eteläpuolella kohdealuetta. Nyt on kaikki hoidettu sitten. Kakkonen kohteen eteläpuolella. Valkoisen säiliö. Kaikki paska. Saltti puolella. Ei monen haavoittunut paikkaan sitä vieläkin. Nortti puolella on sitä kyseistä compoundia, niin siellä on yksittäinen jalkaväkimies makoilee ja taistelee. Jees, nyt se tuosta stabiloi. Ykkönen tarvii lääkintämiestä. Asevarasto on eteläpuolella. Tiellä tarvii verta. Meillä ei ole enää lääkintämiestä. Kakkonen lähtee tuolta Eastin puolelta lähestymään. Verta tarttis, mutta ei ole lämäriä. Pitää antaa morfiini, ehkä heräät. Ehkä et. Heräsit. Kun vittuun omaan nurmiporaan ampumaan. Kohderakoinnuksen northwest kulmassa on no niin, ryhmäkaa, sininen kärry tai pakettiauto tai vastaava, jonka saa east puolella mahdollisesti vihollinen. Ykkönen, vahvuus 1+2. Ollaan tarttuneita. Toista viesti. Unohda. Kohde tuhottu. Ykkönen. Kyllä, kolmaa. Compoundin nortipuolelta tulee, northeast kulmaa myöten tulee vihollista. Soomia edessä. Compoundin nortipuolella on olettu vihollista. Mennään tien oikealle puolelle. Kakkonen. Kohteena southeast kulmalla. Ykkönen siirtyy asevaraston east puolelle tietä. Ollaan täällä pysyttua menossa. Niin on pekelläkin. Jatkakaa. Otetaan näistä asemat tie oikealta puolelta ja onko tehostetaan pohjoisen. Onko kohteen vesti puolesta mitään tietoa teille? Kolmasella on kaksi ukkoa tällä kohteen vesti puolella, mutta ollaan molemmat loukkaantuneet. Pääsettekö lähestymään vestipuolen ovia? Päästään nilkuttaen. No, suorittakaa. Varokaa, että siellä on vihollisia. Kuitti. Kohteen eastipuolella olevat ryhmät voitte edetä myöskin eteenpäin. Ei näy enää jalkaväkeä tällä hetkellä. Ykkönen on kohteen east, north east puolella. Rauhoitetaan vähän tilannetta ja tarkkaillaan. Lähdetään liikkeelle pois epäin, kun ollaan valmiita ilmoita erikseen. Kymppi sain. Onko kellään ryhmällä sitä räjähdettä nyt mukana? Ryhmät. Kolmosella on. Jatketaan tien oikealla puolella. Hyvä kolmonen. Liikettä varovasti noihin puihin. Tuossa meidän North North Eastissä otetaan se haltuun ja tarkkaillaan pohjoiseen ja nordestiin. Kolmonen tuhoaa asevaraston sillä väliin. Onko kuka kompaani North puolella? Ykkönen on compoundin north east puolella, tien oikealla puolella. North west puolella kävelee nyt ovelle joku.
veneen sisällä. Ilmeisesti oma. Ei ole näkö kolmosesta. Asehallin sisällä on sitten aseistettu henkilö, konekivääri. Tunnistaako kukaan ryhmäläiseksi? Ei ole kakkonen ainakaan. Kakkonen negatiivi. Ei kolmonen. Okei. Elikkä vihollisen jalkaväkeä on nytten hallirakennuksen sisällä. Meni northwest kulmasta sisällä. Räjähteet on siellä vituu alfa 1 sinisellä. Mulla on kyllä sinko. Puhuttiin, ei mitään. Haluaisin vaan tietää, että onko. Ei ole vielä tarvetta kuitenkaan. Valmistautukaa hyökkäämään kohderakennukseen voimalla. Ykkönen saa. Valmistaudutaan hyökkäämään tänne sisälle. Sisällä on havaittu vihollista. Otetaan jos täällä on granaatteja, niin kohta on aika käyttänyt. Kakkosella on vielä pommeja jäljellä. Voidaan panostaa. Molemmat rampana. Voidaan me periaatteessa räjäyttää se koko halli tai vaan tuuliin. Ykkönen kannattaa. Meillä on RPG:tä sen jälkeen. Räjäytetään halli tai vaan tuuliin. Toivotaan, että äijä kuolee sinne sisälle kanssa. Me räjäytetään tämä koko helvetin niin halli. Se, kun se räjäyttää, niin ammutte RPG:tä sisään ja ammutte sisään vaan. Kakkonen panosi. Ykkönen on kohteen northeast puolella. Sen jälkeen, kun rakennus räjähtää, ammumme RPG:n sinne keskelle ja tulitetaan sinne. Eli räjähdyksestä sitten tuli vapaa sinne. Kattokaa tätä mun hirveesti sitten yli. Toistakaa ryhmät teidän sijainneet asevarastosta nähden. Ykkönen North East puoli. Keskimmäisten ikkunat ollaan puolella. Kakkonen South East kulma. Vetäydytään nyt Southiin, ollaan panostettu. Kolmonen tässä vestipuolella tässä aidan portilla. Oma ryhmä sitten on vestipuolella tuota asevarastoa sitten. Ja toinen ryhmä on sitten meidän saltissa. Teräytäs kessillä tuohon. Joo. Onko kaikki ryhmät räjähteiden kantama ulkopuolella? Meillä on sitten suoraan vesti se peltihalli, mistä meitä ammuttiin silloin aiemmin. Kolmonen OK. Jep. Kakkonen OK. Räjäytä. Ei mennyt mihinkään, ei tajua. Aivan turha. Ei mennyt pikkupaskaa. Onko havaintoa vaikutuksesta? Ei havaintoa vaikutuksesta. Halli on pystyssä. Halli on pystyssä. No menneekö noin harmin, ikkunat? Hyökätä. Tää käsi on nyt ikkunasta. Jees, mä hyökätään nyt sitten sisään. Kakkonen meidän saa ikkunat menee rikki, ne pystyy heittämään granaatit sisään. Vähän riskipeli. Armaan fysiikan tuntien, ne tulee granaatit kuitenkin takas yli. Jees, mennään täältä pohjoispuolelta. Ykkönen kertaa tän hallin pohjoispuolelta. Näitä pystytään saltissa. Sinne meni joku. Rakentas käsikranaattiin. Ykkönen ehdottaa nyt taisteluhuutoa, tässä näkyvyys on huono. Mikä on tämä taistelu? Mä katsoin. Jaa, kakkonen päälle vaan. Turha sinne nyt mennä hyökkäämään, kun siinä on saanut. No niin, räjäytetään sitä asekkeet. Hyvää työtä, pojat. Saatiin alue haltu. Nyt vaan pitää räjäyttää tuo. Alue hallussa. Ykkösryhmällä ei ole. Tuliko ihan radion kautta vai? Joo. Kakkosella kai ei ole enää. Kolmonen, onko teillä räjähtetty? Tähän uhasi ajat jo renkatot. Ykkösellä on RPG. Onko
kauanko teidän sijaitin? Se on vaan tästä. Kaakkonen otti vahingossa. Aha, loppukin jo. Hyvää työtä, ryhmä.